tapahtui lauttaseikkailun viime jaksossa. Ja tässä näemme laama-olennon luonnollisessa ympäristössään. Bum! Yes! Mä saan se kiinni. Tää juoksee niin ees taas. Tää on tosi vaikea arvia. Noni, sinä lähet mukaan. Siellä se on. Radiotorni. Mä en tiedä, miten kanssa käydä muiden ihmisten kanssa. Miten mä lähestyn tätä? Annako mä jalkahieronna? Utopia? Pilvenpiirtäjiä? Tervetuloa takaisin meidän lautalle, hyvät ihmiset. Tänään me mahdollisesti voidaan löytää jopa elämää. Ihmisiä. Oon mun kauluspaidasta pari nappia avannut, kato. Mä aion hurmata kaikki. Tää kapteeni tarvii rakkautta. Jos tuohon muistilappuun on luottaminen. Ihmisiä löytyy noista koordinaateista. Vaasan portista. Vaasagatan. Jota me suuntaamme sinne. Vajaa 2 kilometriä matkaa oli jäljellä. Perämies Simo! Herätys. Miksi lautta ei liiku? Ei tämä lautta liiku vielä minnekään, koska joku katsojista ei ole tykännyt videosta ja tilannut kanavaa. What? Häh? No, paras toimija. Joten me laitetaan purjeet kohti Vaasagatania ja nostetaan ankkurit. Meidän matka jatkuu. Ja Raineri! Täällähän on tullut... Hetkinen, täällähän on munia vaikka kuinka. Kiitos sinä järkyttynyt lintu, jolle meidän pitäisi antaa kyllä nimi. Teiltä tuli jälleen lukematon määrä niin kuin erinomaisia nimiehdotuksia. Toinen toistaan huonompia. Jokainen... Ei! Ei! Otetaanko me se lintu syli? Ei, älkää nyt, please. Ei minun silmien alla. Noni, kiitos. Otetaan lintu syli. Mä en ota tästä nimestä mitään vastuuta. Tää on kaikki teidän syytä. Hänen nimekseen tulee... Leike. Kalkkuna nimeltä Leike. Radiotorni jää taakse. Sieltä me löydettiin kyllä paljon upeita juttuja. Mutta kyllä mä ootan, mitä tuolta löytyy. 1700 metriä. Rainerilta me voitais ottaa vähän villaa. Naps naps. Me saadaan varmaan kohta jo tehtyä armoreita. Mitä siihen tarvitaan? Me saatais tehtyä kypärä. Tai me saatais tehtyä body armor. Mut ehkä mä haluan tän repun ensin. Me tarvitaan 2 villaa enää. Sitten meillä on reppu. Koska se on ollut iänkaikkinen ongelma, että tila loppuu kesken inventorystä. Ehkä rasittavimpia asioita, mitä videopeleissä yleensä on. Inventory täynnä. Kyllä toi Leiken nimi sopii kyllä sulle. Ihan vaan koska... Ei! Sinulla leikkaa jokin muu. Kun omat aivot, on todella tyhmää tulla tänne. Mitähän mä voisin täällä sillä välin tehdä? Ehkä päivitellään nää lattiat. Mitähän tuossa tapahtui, jos mä otan pois? Hyvä. Toi pysyi tossa. Pikku hiljaa kato päivitellään. Vähän parempaa. Uskallanko mä ottaa tosta alta pois? Miksen? Eihän tolle käy mitään. Ei. Ai että kyllä tää lautta alkaa näyttää niin paljon paremmalta, kun me vaihdetaan pelkästään jo nää lattiat. Miten iso muutos tähän tulee nyt? Raineri, Raineri. Karvainen ystävä Raineri. Mä tarvitsisin sulta vielä 1 villan. 1 pieni villa. Sitten mä saan repun tehtyä. Miten lähellä ollaan? 800 metriä. Ei paljon enää. Vielä muokataan lattiot. Kyllä tää on kohta nätti. Nätti lautta. Uskallanko mä tosta ottaa palasta pois? Mä en oikein uskalla. Mä otan mieluummin ton ankkuri itselleni. Koska jos siinä käy niin, että kun mä tosta palasen otan pois ja se ankkuri tippuu mereen, niin sehän ei oo hyvä juttu. Laitaan tähän tää ankkuri takas. Laitaan myöskin tänne tää purje takas. Se osoittamaan tonne suuntaan. Ja sieltä viimeinen villa. Anna tänne. Kiitos, Raineri. Sieltä. Backpack. Boom. Tätä mä oon tarvinnut. Laitaan se selkää. Oh, mikä lisätila. 400 metriä. Wow, se on lähellä. Se on hyvin lähellä. Mä pikkusen käännän vielä purjetta tonne suuntaan. Tsekatkaa, siellä se on. Bilelaivan kapteeni suuntaa nokkansa kohti Vaasagatania. Wow. Mikä mesta toi on? Onko se iso laiva? Radio. Hei. Rrbäki. Ei hemmetti, kattokaa nyt tuota tyypit. Raineri, Leike. Oletteko nähnyt mitään vastaavaa? Leike on kyllä nähnyt jotain vielä järkyttävämpää.
Oh boy! On siinä... Täällä on tämmönen luksusjahti. Nää pröystäilevät miljonäärien jälkeläiset, jotka vaan lähetään merille vähän bilettä. On minun laiva nyt! Tähän seis. Nice. Jättimäinen jahti. Ja tuotako niitä ihmisiä voi löytää? Mun täytyy kalastaa ruokaa ennen kuin mä lähden yhtään minnekään. Vähän vatsa murisee. Kyllä sinä monni kauniisti paistuu. Nyt mulla on vähän ruokaa mukana, mulla on vettä. Ja mulla on keihästanas. Let's go! Hetkinen, mitäs täällä pohjassa? Mikä tää? Mekaaninen osa. Okei. Okay. Hetkinen, mihin mä se... Missä se on? Eiku pitikö niitä kerätä tuonne jahtiin? Kyllä ne on täräyttänyt aika hyvin tänne karille. Pääsekö mä jostain? Onko täällä jossain reikä pohjassa? Pääsekö... No niin. Täältä pääsi ylös. Authorized personal only. No minä on sellainen. Hello. Tää on kriipipaikka. Juhu! Me ollaan selkeästi konehuoneessa. Mä en tiedä minkä takia täällä lojuu näitä pakoputkia sun muita. Crowbar! Mitä? Täältä löytyy kaiken maailman osia. Mikäs tää on? Use. Aivan, sähköt saadaan päälle tänne, mutta... Ja sorkkaraudalla saadaan tää ovi auki. Nättiä. Saanko mä sen takaisin? Kiitos. Saanko mä sen takaisin? Se on siinä nyt. Nosta vaan se siitä. En mä muista, että tää on näin kriipipaikka. Hello? Täällä on jyrsiä ongelma. Ei saakeli. Mene! Pysy kaukana! Hemmetinmoinen rotta! Enkä mä saa sieltä mitään. Saan. Mitä mä saan sieltä? Yhden lihan. Onko täällä enempää rottia? Oh! Oh! Jos me löydetään pulttisakset, niin pitää muistaa missä tää on. Ei mikään määrä, täällä on muovia. Kiitos. Mehukanistereita. Täällä on ostettu tukku suoraan mehukatilta. Täältä löytyy tiivisteitä vaikka muille jakaa. Kiitoksia. Hello! Portaat löytyy täältä. Ai, siellä tarvii sinisen avaimen. Mitä löytyy käytävän päädystä? Uhu. Kylpyhuone. Onko täällä rottia? Onneksi sä et saa auki. Tämähän muuttuu melkein kauhupeliksi. Punainen avain. Ai että, tästä olisi kiva löytää joku kartta tästä jahdista. Ja pakoputken palasia ja aina maistuu mehukattis, se on ihan matti. Gas tank. Mitä muuta kaikkea? Mä en edes tiedä. Mut se punainen avain menee tähän oveen. Holy smokes. Mä löysin päävarasta. Täällä on kaiken näköisiä. Mitä tänne tarvitaan? Yksi johto, yksi sytkäri, yksi... Hemmetti, mä sain kylmät päreet. Mitä? Yksi electrical wires, yksi lighter, yksi gas tank, yksi bullet. Mihin? Mitä tästä saa? Ja tähän meidän pitää löytää 5 mekaanista osaa. Jos mä oon oikeassa, niin noista saa sitten jotain blueprintteja johonkin asioihin. Pulttisakset! Ja täällä on yksi mekaaninen osa. Nyt meillä on niitä 2. Ne portaat oli... tässä. Paitsi me tarvitaan sininen avain. Mistä se löytyy? Löytyykö se täältä? Yes. Tämä lokero. Please, sininen avain. Kiitos. Ovi auki! Halo! Nyt päästään ylöspäin. Halo? Oh! Wow! Sieltä mekaaninen osa. Mhm. Bilekansi. Kato, täällä on ollut uima-altaat ja kaikki. Sieltä löytyy myös yksi mekaaninen osa. Kiitos. Meillä on yhteensä 4 niitä nyt. Minne tätä kaikki ihmiset on hävinnyt? Onko ne rotat syönyt kaikki? Lihansyöjä rottia. En kyllä yhtään ihmettele, kun ne minunkin kimppuun hyökkäsi. Oh! Siinä on luodit. Ei, nyt alkaa tulla yö. Eihän mä täällä nyt varsinkaan näe yhtään mitään. Ei niinku mitään toivoa nähdä yhtään mitään yöllä. Ai että on sinä hyvän näköinen soppa. Kato Raineri, tekisikö mieli? Miksi olette noin nuupahtaneena? Oh no! Sori, mä oon unohtanut teidät.
Heinää tulee ihan kohta lisää. Tehdään niille hemmetti lisää heinää. 3 länttiä. Täältä tulee. Saatte tosta, kuulkaa. Ja sit mä tulin heiluttelemaan tätä soppaa vielä niiden nenä eteen. Eikä tuoksukin. Tämä vie sulta vielä villat. Kuulet, kevenee vähän taakka. Ei paina hartioita nuo, kato, ylimääräiset karvat. Ai että, kun tuolla on niin paljon tutkittavaa. Tuolla on niin monta kantta. Me tyyliin ollaan käyty vasta toi niinku pohja läpi. Jaa, ollaanko sitä vähän kateellisia? Jollakin on isompi paatti kuin sulla, herra kapteeni. Turpa kiinni, Simo! Minä oon tän laivan kapteeni, että tiedät. Tää on mun nyt. Löytäjä saa pitää. Sitten kun mä ajan ne ratat vielä pois täältä. Ai, siinä on uusi! Mitä? Älä tulee, rotta! Hello, saanko mä lasin rikki? En. Ovi on lukittu. Oh no. Miten mä tonne sisälle pääsen? Ah, niin totta kai täällä on helikopteripaikka. Ne ihmiset on lähtenyt kopterilla täältä. Nösset. Ei uskalla vaan selviytyä täällä aavalla merellä. Mm-mm-mm. Miten tonne ylös pääsee? Voinko mä loikkia? Hei! Huh? Tätä parkour-mestaria, kun ei niinku pysäytä mikään. Ai jes! Oh, ja mä näen rotan. Tohon tarvii keycardi. Täällä mä en ole vielä käynyt. Mm-mm-mm. Oh! Toi oli muuten varmaan meidän 5. mekaaninen osa. Mikä siinä on? 4-numeroinen koodi. 0451. Meneekö se siihen navigointilaitteeseen vai... Vai meneekö se jonnekin tänne? Täällä on kans joku lappu. Keycard. Mä oon kaikki jätetty lojumaan tänne ihan kivasti mua varten. Kato, siellä se rotta on! Oh. Ah. Ah. No miksi mä osun tohon nyt? Noni. Te ootte helppoja. Totta kai. Totta kai tämmöstä miljoonajahdista löytyy jostain myös autotunkki. Mm. Keycard, keycard. Keycard. Se menee... Hetkinen. Täältä pääsi ylöspäin vieläkin. Vihreä avain? Ei, nyt ollaan ihan väärällä ovella. Keycard. Tässä. Yes. Oh. Täältä löytyy hyvyyksiä. Pakko löytyä. Me ollaan nyt niinku varmaan El Capitanin hytis. Mä ehdin jo innostaa. Mä luulin, että oli sapeli. Mut se on vihreä avain. Ja mä tiedän, minne se menee. Mennään ylöspäin. Täällä oli se vihreä ovi. Tossa. Juhu! Miks täällä on nää kriipiä? Miks mä säikähän teitä joka kerta? Sytkäri! Noni! Ja siitä vielä kreittimatkaa. Onko meillä nyt kaikki, mitä täältä voi löytää? Nyt meidän pitäisi vaan päästä niinku... alakannelle. Oh boy! Mitä me täältä saadaan? Me ei olla löydetty niitä johtoja. Missä ne on? Mutta tohon me saadaan noin mekaaniset osat. Ai niin, se tunkki! Ja tästä. Tämä näen pois. Huh? Hienosti tunkattu. Ja täältä meidän pitäisi löytää ne johdot. Mikä arkku? Missä ne johdot on? Niitä mä etin. Johdot tänne. Missä ne johdot on? Kävinkö mä täällä ihan ylhäällä? Pommi! Sitä on aika olla sitten ihmemies MacGyver. Mistä me rakennetaan pommi? Ehkä jos me löydetään se johto. Ja saadaan siitä sitten rakennettua pommi. Mutta missä se on? Täällä on nää DJ-vehkeet ja kaikki. Eikö täällä olisi ne piuhat jos jossakin? Tiedätkö sinä missä on johtoja? Mitä sä oot järsinyt? Mä en voi uskoa, että mä etin jotain yhtä asiaa täältä. Isosta paatista. Se on kun etsis yhtä pientä johtoa isosta paatista. Hyvin sanottu. Hyvin sanottu. Se katkaa mitä ruokia meillä täällä. Meillä on kookoskanaa, sit meillä on kasviskeittoa ja sitten vähän tota niin... jotain ruokajämiä, leftovers. Onpa tosi maukkaan näköistä kalanruotokeittoa. No, nassuu vaan. Kato mikä kanakimpale, Raineri. Kato mikä kanakimpale. Mmm, maistuis. Kookoskana. Oh, vähän oli hyvää ruokaa. Nyt on pikku ähky.
Found items. Joo, meillä on luoti. Meillä on toi A4-numeroinen koodi. Mikä se koodi oli? Täällä on varmasti joku kassakaappi. Hetkinen. Täällä on ovia, mitä... Oh my god. Mä oon niinku kokonaan jättänyt käymättä yhden hemmetin kannen melkeinpä. Täällä on kassakaappi. Kiitos. What? Mitä? Sinä olit siellä kassakaapissa. Ei, mä tarvin nuo. Kiitos. Rockström, it's urgent. There's mist now. Turpa kiinni. No niin, aika olla ihmemies. MacGyver. Boom. Pommi tehty. Ja tällä takatukalla mennään jysäyttämään se yksi ovi auki. Mitä tätä löytyy oven takaa? Laitetaan pommi siihen ja varmaan pitäisi ottaa vähän takapakkia. Hello, hello. Oh. Oh. Lisää skräppejä. Kreitti. Blueprint. Steering wheel. Me saadaan ruori. Ja täällä on myös engine. Noni. Ruori sekä moottori. Balboa. Balboa Island. 0655. Ja sitten täältä voidaan varmaan hypätä alas. Nättiä. Mä tiiän, sulla on ollut nälkä jo pitkään. Söisit jotain muutakin kuin puut. Mä en ymmärrä, miksi tää hai haluaa aina syödä puut. Se ei oo hyvästä se elimistölle. Täällä on otsalamppu. Täällä on ruori. Täällä on kierrättäjä. Ja täällä on moottori. Ai että, kyllä me edetään nätisti. Siinä meillä on ruori. Ja nekö ei tarvita enää purjetta, kun meillä on ruori. Koska tämähän on yhteydessä jonnekin, eikö ookki? Se on yhteydessä tuohon lattiaan. Joo, kyllä tällä on vaikutus, jos tuotta kääntää. Minne me laitetaan moottori? Saako se moottori tänne? Oh! Tohon saadaan moottori. Ja sitten sen mä oon oppinut, että näitä kannattaa vahvistella jo heti saman tien, että hai ei vie noita. Olis hyvin ikävää, jos se veis moottori multa. Eli... jossain täällä nimittäin on... Ei hyvänä aika. Sillä sekunnilla! Tule tänne! Saat mulle velkaa moottori. Tule nyt tänne sieltä. Niin, saat mulle velkaa. 5 rautaharkkoa. 20 puuta. Ja mitä vielä päälle? Ota siitä! Että mä oon vihane. Että mä oon vihane. Kaiken vaivan jälkeen mä saan tehtyä moottori. Ja sit se haipäättää vielä sen noin vaan. Onneksi mulla on varaa tehdä vielä toinen moottori. Hyvänen aika. Nyt. Mä tarvitsen näitä. Mun täytyy vahvistaa nämä näin. Ja jos mä nyt laitan sen tohon, niin se hai ei voi viedä sitä. Turpa kiinni, Simo. Haluatko katsoa silmästä silmää? Haluatko sä sinne kitaa? Miltä näyttää, Simo? Tonneko haluat? Ei, minä oon nähnyt pahempaakin. Eli toisin sanoen en nähnyt mitään vähän aikaa. Sitten vielä 0655. 0655. What? Se oli 2 kilsaa tonne päin. Oh. No olipahan tämäkin seikkailu. Mutta ainakin nyt meiltä löytyy moottori. Mitä löytyy Balboa saarilta? Se me nähdään ensi jaksossa.